No niin, täällä on Junne 72 ja SP Jamppa. Joo, ja tänään testissä Megaforce, TH, Määtää, Rotta ja oikeastaan Mad Rock ja Rainbow Orange ja sitten vähän vettä. Joo, mikä sun nimi on nyt olikaan? SP Jamppa. Joo, niin sä voit aloittaa, sä voit kaataa niitä. Mä sit maistan sit ekana, ja sit tää saa maistaa. Aloitetaan Megiksestä. Okei, ihan kunnolla joo. Sitten TH. Tästä on tullut kyllä aika sokeripommi. Joo, sitten ihan kunnolla. Kyllä, ja sitten vähän Mad Rockia. Joo, voisin olla tätä joo. Laitetaan sitä vähän enemmän. Ja sitten tätä vähän enemmän, että saadaan makua. Sitten Rainbow Cola. Eikö Orange? Mikä tää on? Jaffa. Vielä. Noin. Nyt näyttää Ja pitäis vähän meikistä sinne tiisapurkkiin. Vähän meikistä ei tästä tuu muuten mikään maku. Nonni. Ja sitten vähän sekoitetaan. Shake that. Mä voin sille laittaa. Shake. Kiva väristä. Joo, mä voin. Näytä sitä täällä. Ui vittu! Nyt pursaa. Vittu mun kädet varmaan haisee ihan kivalle. Ihan sama. Vedetään Rainbow. Kivan näköistä. Joo. Tuommoista perus. 5/5. Haju on muuten oikeesti 5/5, haista! Ei vittu, tää on hyvä haju. Haista säkin. Ei vittu. Loistavaa. Design, no. Vähän paha sanoa. Spritein design ihan ok. No, tästä sit lähtee. Maisti aina venää. Maku on muuten aika hyvä. SP Jamppa, haluaako maistaa? Tää on aika makeeta kunnon sokeripommi kyllä varmaan. Otetaan vähän Jampallekin siitä niin. Vähän outo. Niin, vähän outo. No. Vähän liikaa tätä, mitä tää Rainbow Orange. Voidaan me tehdä vielä uusi maistiainen vähän eri tavalla. Moikka, mun piti lähteä.